Rimo täällä ja mä oon laatinut taas yhden teambuildin kasaan. Ja tämä joukkue on tämän vuoden huonoimmat Movember-kortit. Ei välttämättä niinku tässä on kaikki niistä huonoimmista, mutta silti tää on aika lähellä sitä. Mä tuun selittää tän joukkueen taustat kohta. Mut sitä ennen poiketaas täällä mun omassa kokoelmassa vähän katsomassa, että mitäs täältä löytyy, kun kelataan tänne kokoelman kohdalle, tänne Movember-osastolle, se näyttää, että 39 korttia. Elikkä todellakin silloin, kun marraskuu oli käynnissä, niin mä voin nyt eka kertaa sitten näyttää tän, että mitäs kaikki Movember-kortteja multa löytyy täältä ja mitä multa tuli ostettua. Nimittäin silloin marraskuun aikana, niin mä todellakin ostin näitä ihan siis... Että en mä nyt semmoista huikeeta rohviittia aikonut näillä tehdä, mutta... Ostin näitä yhteensä 650 tonnin edestä silloin. Ja mä nyt en tiedä, tosta voi jotkut laskea, että paljon tää yhteensä on näitten arvo nyt tällä hetkellä, mutta... Se on kuitenkin reilusti enemmän kuin mitä se 650 tonnia oikein oli silloin. Ja just sen takia mä mietin, että mun ei kannattaisi tehdä sitä... Ei se mene sinne toiselle sivulle, mutta kyllä mä keinot keksin. Mutta siis ihan vaan sen perusteella, niin en aikonut tehdä sitä samaa virhettä niin sanotusti kuin viime vuonna, milloin mä ajattelin, että ne Movemberit vaan oli semmosia, ja siellä oli joku Movember Kit ja Handle 20 tonnia, ja sit siitä tuli Toty, ja sit se oli vaan niinku sitä, että... Niin se vähän niinku meni, että nyt tänä vuonna mä päätin iskeä niihin Movemberiin ostaa yhden kappaleen niin montaa, kuin vaan niinku pysty omilla sen aikaisilla rahavarnoilla ostamaan. Ja kyllähän täältä niinku näitä tuli. Plus sitten muistakaa, että Evgeni Kuznetsov on lahjoitus Vertti 91:ltä, niin sehän on sitten siinä vielä parempana lisänä. Ja kolme Movemberia tuli vielä kokoelmapaketeista. Vaan kolme, vaikka mä avasin ne kaikki melkein 24-30 NHL-kokoelmasta silloin marraskuun aikana. Niin itse asiassa ostin mä vielä näitä kaksi enemmänkin, jotka mä oon vaan kaksi niin kuin myynyt tähän mennessä. Ja ne oli tuo Dylan Larkinin Movember ja Alex Galchenyakin Movember. Ne mä oon vielä ostin, mutta myin ne, kun niistä sai silloin vähän liikaakin rohviittia niin sanotusti. Tossa oli se taulukko, että kuinka paljon mä noista kaikista maksoin yhteensä. Ja sitä myötä sitten niin kattelee, että miten näitä kortteja käyttäis. Ja mulla ei alun perin edes ollut tuota Mike Smithin Movemberi, mutta mä ostin sen vaan tätä yhtä peliä varten, että sais jotain muutenkin sitten peluttaa, kun sitten todellakin sitä Devan Dubnikkiä. Mä laitan Dubnikin kakkosmaalivahdiksi tää seuraava matsi, kun katsotaan sitä tiimi nyt, mitä täältä on. On matkalla peleille niin sanotusti. Elikkä täällä on Jordan Eberle, eka erikoiskorttiversio vasta tuossa hiljattain, oli sitä ennen kyllä aika tehotonta kautta. Elan Brock Nelson, no ihan laatusuorittamista mun tietääkseni, mutta sielläkin on yksi korttiversio. Juranilla on myöskin yksi, mutta se nyt on siellä AHL:ssä pyörinyt ja haluaa tradeja aika pahasti. Stonikin ihan peruslaatu, mutta sekin sai eka erikoiskorttiversio vasta hiljattain. Ryan Nugent Hopkins ja Movember suorastaan legendaarinen, se tulee näkyvähän vielä yhdessä seuraavassa teambuildissa. Mutta... Tää nyt sopiksi itsessään niin aika lailla samaa kuin koko Edmontonin tiimi, että siellähän on senttereitä ihan kasapäin, Raisaitteli ja McDavid muutenkin. Kadri, no Torontossa, vaikka siellä ykkösketjussa ei ole tullut versiot niin kuin Evan Riemstaikillekaan, mutta Komaroville sen sijaan on tullut, pitäis kummaa. Lindholm, no Carolina, Henrik, no puolustava sentteri New Jerseyssä. Ihme, ettei ole saanut mitään puolustavaa viikon joukkuekorttia. Ja Braden Jenny taas siellä Philadelphiassa. Nämä joukkueet on näitä semmosia, jotka ei ehkä välttämättä siellä pudotuspeliviivan yläpuolella ole. Ehkä sitä Nelson ja Islandersia just lukuun ottamatta. Ja sitten täällä oli vielä David Pastrnak myöskin AHL:ssä ja loukkaantuneena vähän. Bo Horvat, no todella puolustava sentteri. Ei kyllä millään saa oikein maaleja aikaiseksi. No okei, en tiedä oikeasti, mutta vaan joidenkin twiittien perusteella ei saa maaleja aikaiseksi. Ja Hoffman yllättävästi, tää on kyllä iso yllätys, että Hoffman on jäänyt ilman erikoiskorttiversiota. Tosi tasainen suorittaja on ollut koko kauden ottavassa, mutta ei kortteja, kumma juttu. Ei Ekblarillakaan kortteja, mutta tää nyt on kyllä aika biisti itse asiassa norminakin, ja se on täällä nyt sitten. Mark Streitti, täällä yksi korttiversio, aika vähän pisteitä loppujen lopuksi hyökkäävän pakin tontille, se ei vielä leffiä tullut tällä kaudella. Dumball on yksi korttiversio, siitä voisi odottaa vielä vähän enemmän. Myöskin tämmönen vähän enemmän pisteitä tekevä pakki Minnesotassa. Brody jäänyt ilman korttiversiota, mutta Calgaryn kausi on ollut vähän vuoristoratamainen. Ja Rasmus Ristolaisellakin vasta yksi kortti, mutta kun se normikortti oli niin huono, niin ehkä se ymmärtää siitä. Ja se ainoa erikoiskorttiversiokin niin merkkipaalus siitä, se teki sen nopeen hattutempun. Ja Olli Määttä ilman versioita. No, sekään nyt ei niin paljon yllätä. Pakeilla nyt vähemmän versioita, paitsi että niitä potkeja nyt saa aika helposti, mutta silti.
Ja Mike Smith maali, silläkin yksi kortti ja Dubnikilla on myös yksi kortti. Samoin pelaaja, mä voin katsoa nämä erikoiskentälliset, eli jälleen nämä erikoiskentälliset on laadittu jatkuvuuden periaatteen mukaan, niin kuin edellisessäkin Suomen maajoukkueen teambuildissa, mutta jälleen ei kuntoperiaatteinen tai sitten kuntokaavojen mukaan ei ole laadittu. Mutta jatkuvuus, niin se on aina paljon helpompi saada tänne, koska kuntoa varten niin pitää katsoa sitten Hutplaasasta kaiken näköistä tietoa, että saa siitä sen mahdollisimman hyvän joukkueen, millä sitten pystyy lähteä ainakin omasta mielestäni sitten pelaamaan ykkösdivaria silleen, että pystyy siellä niin kuin voittamaan pelejä. Mutta tämä on yksi. Ei sillä kannata lähteä varaa sen perään, että pitäisi jotain menestystä rakentaa, koska mä nyt oon divarissa jo kaiken saavuttanut. Siellä on se yksi ykkösdivarin mestaruus, niin siksi nämä pelit on mulle sinänsä painettomia. Ja mä voin testaa näitä erilaisia teambuildeja ja sitä kautta sitten pelata näillä, mutta itse asiassa mä kyllä taktiikat laitan kuitenkin. No, ne oli itse asiassa aika hyvin, ettei tarvinnut tehdä paljon muutoksia. No nyt sinne peleille. Että tää nyt kuitenkin on monen sadan tonnin tiimi. Mä nyt en tarkkaa hintaa pystynyt määrittämään, mutta parhaimmille pelaajille, mitä tuosta laski, niin 225 tonnia viimeisen myynti yhteensä. Ja kyllä se siitä, kun ottaa noin vähän huonompi kokonaisuus päälle, niin kyllä se siihen 300 nousee. Ja saas nähdä, että onko Movemberissä jotain ihme taikaa, kun sieltä tulee vastaan siinä pipi. On jotenkin ehkä saattanut kuulla aikaisemmin. Pelaan EA Sportsin paidalla, HC Ribuli, Patrick Bergeron siellä. Ja mun joukkueen paras on joku 87 kokonaisuus. Toi Eberle, eikö toi Eberle? Vai se on Eberle. Ja homma sitten varmaan noista ketjuista, että mä olin myös rakentanut ne sen jatkuvuuden periaatteen ja niiden hyvien kätisyyksien mukaan ennemmin kuin pelipaikkojen mukaan. Tossa noin. Sekin varmaan oli helposti huomattavissa jo siitä. No kiva, että katsot, mutta mä luulen, että Moon Smithillä on jonkun ihan muun statsit siellä maalivahdilla. Brock Nelson 7-4 vastaan ja 9-5 aloitukset. Tästä tulee voitto. No ei varmana tuu. Okko. Mutta silti meni. Ja Movember-tiimi iskee heti ekana, sieltä tulee. Kattokaa, ykkössentteri. No niin. Maatta. Oi, lämärisyöttö. Tästä on PM:t kaukana. Läpi vaan, kyllä pääsee. Ei viima vei. PM:llä mennään. Pomppii kiekko oikein 2-0 Movember-tiimille. Mä vaan kattelin silleen, että ei tästä tuu nyt kyllä yhtään mitään. Ja sieltä tulee se pomppu. No nyt kyllä. Rasse kovan paikan edessä. Ja jätkä vetää ihan niinku minne. Nyt hei Ristolainen, et sä voi olla tosissas. Kyllä se hyvin kattoo noin one-timerit. Ei ehi. Jaa, 2-0 ekan erän jälkeen. Movembereissa yllättävää taikaa, varsinkin siinä Horvatin maalissa, kun nelosentteri vaan tulee sieltä silleen. Oi voi. Nyt on laiskaa, niin laiskaa. En mä näe sitä. Mutta se oli niinku ihan käsien ulottuvilla se pokepaikka. Nonni, Brody loukkaantu. Oh, kilpisnaippi! Ylivoimalla. Olis pitänyt nähdä taas silleen, että nonni, nyt on kyllä asennot kohillaan. Smithi Movember kyllä lähtee myyntiin tän jälkeen. Mä en sitä kyllä täällä pitele kauan. Ei oo tulokkaita, mutta silti täällä on nää Pasternakit ja Hoffmanit, että kyllä täällä Dumbakin vielä hyvät paineensietokyvyt ainakin on, että ennen meni 2-0 johto ja Smithi pistää jo maaliviivalle vähän kiekkoa sieltä eli rumaa. Junttilämäri. Nyt tulee Chaaran täyslämäri. Kattokaa vaikka. Varmasti. Mä en edes kattonut, että paljon ne hyökkäys ja puolustus näytti tälle tiimille. En mä usko, että se kyllä kauhean hyvä oli kyllä tällä jätkällä. Näyttää Ilkulla olevan parempi tiimi ja Ilkun parempi ehkä. Okei, no en mä tiedä paremmin, mutta ainakin järkevämpi. No en mä tiedä järkevämpi. Mielenkiintoisempi pelitaktiikka. Varmaan laukaukset jyrännyt ihan huolella, kun katsoo statseja. Ei tämmösillä noobiäjillä ketään voiteta ykkösdivarissa. Pitää olla Suomi-joukko. Ja isänmaallisuudella näitä pelejä voitetaan. 19.9 ja ihme vievistä. 2 maalin tappio, 2 maalin johto. Olisikohan sitten seuraava 6 maalin johto. Mä taidan hävitä 8-2 tämän pelin. Jos trendi jatkuu samanlaisena. Oi. Mm.
No, Kadri nyt kyllä, tommosista sisään kuules nyt. Oi, oi, kunnon snaippeja jätkä vetelee tää. Tosi nopeet, laukaisubuusteet, rannelaukauksen voima. Ykkösdivaris mennään vaan näillä paskoilla movemberto. Joo, kyllä näitä kannattaa käyttää. Kyllä, helppo maali. Kyllähän rystyltä nyt läpi, josta menee aina. Oli kyllä hienoin syöttö tossa viivalla ikinä. Tää viivapakkien varmuus tossa niitten pelaamisessa on kyllä siis niin murto-osa siitä, mitä se on oikeassa lätkässä. Siis ihan kaikki. Ei se mene siitä oikein läpi. Ai mulle jää, no niin. Noi vähän enää ja oli jäljelläkin vielä. Ja sitten mä meen ryntäileen, kamppaileen, marmamaa. Ui, kotti lämäriä oikein tosta. Nyt oli kyllä aika ebin. Ei saa enää sanoa ebin. Se on nykyään jo kirosana melkein. Täysillä vaan läpi ja siitä niin noin sai vedon aikaiseksi. Melkein tuli PM taas. Näin tää peli toimii. Olis kyllä pitänyt vaan heittää sitä kiekkoa nyt päätyy. No, oi, Smithin highlightti. No silti meet myyntiin. Oi, hyökkäsi päälle näin. Ei tullu edes PM-lirutuksella. Joku hyökkää nyt sieltä Charan päälle, tässä on 2 minuuttia jäljellä. Stone on kyllä yhä aika hidas. Ui, kilpisnaippi. No, Stone, mitä sä teet? Maalivahti pois, nyt lähtee, pelin loppuhetkillä tulee. Ei oo totta, se snaippaa, se niin sos. Oi, mikä purku. Jihuu, voitto. 4-2, samat lukemat kuin edellisessä pelissä. Voiton huumaa Movember äijillä. Äijillä kyllä tuli sieltä semmoset 2 sarjapistettä divariin. Tähän mennessä teambuildit olleet onnistunut projekti. Kattokaa mitä viemistä. Mut kun ne kaikki vedot siis ensin kulmissa pyörimistä ja sitten tiivalämäreitä, junttilämäreitä ihan kasapäin. Koitti saada jotain kunnon PM:iä tai sitten semmosia hienoja reboundeja. Mutta kun... No mä nyt oon semmonen passiivinen, että mä annan niitten pyöriä. Joo, nyt kyllä häviäjä joukkueella siellä joku McKinnonin 4 taklausta, nyt kyllä. Oliks tää fyysinen peli? No se oli siltä kyllä aika fyysistä peliä, muut ei niinkään. No vitsi, tää on kyllä siis ironista kyllä sanon, että siinä edellisessä Suomi-jengin tähdistössä siellä oli nelosketjusta Antti Miettinen tähdistössä ja nyt on nelossetteri Bo Horvat tähdistössä täällä, että... Ja se teki just sen koko pelin surkeimman näköisen maalin ja kunnon PM vielä. Uhuh. No tämmönen tiimbildi tällä kertaa. Sainpa se kerrankin käyttää näitä kaikki huonoja movembereita, mitä mä niillä sadoilla ja sadoilla tonneilla oikein mahdoin ostaa sitten. Niitten hinnat on kaikilla niinku ihan alas, että pitäisi niitä saada yhdet hyvät korttiversiot, niin voisi päästä noista voitolla vielä joku päivä eroon. Mutta se on joku toinen päivä ja tää videokin päättyy tähän näin. Nimittäin poistumme paikalta Movember-äijien voiton huumassa. Näkemiin täältä erää.